Maali se oli! Kyllä kuva seurat hyökkäys. Oli, täältä näkyy. Täältä näkyy. Kahalta. Torju. Kuka tulee kuva mun rankkari? Tuottava. Pyöriks? Pyörii tälle. Ilmaus on käynnissä. Niin. No niin. Kahata. Sanotaan ei hyväksi. Kamera näyttäisi, että se ei ollut maali. Ei ollut. Pikkusen valehteleva kamera. Joo, joo. Oli seuraava vaan. Lintu oli siellä ja meni yli. Ei hyväksi. Yritän vähän etukäteen kuvata, että tullut tuo Moltsu näkyviin, niin kuin ensin ja nyt tulee matkaa vielä. Kahata sanotaan Joo, ei ollut. ei ollut maa. Käy hakkepallo. Noniin. Yksi pikakuljetus. Ei hyväksi. Järkkä yksi. Siirretty rangaistus oli. Kohkemaan.